Vaan yksi elämä, vaan yksi raita. Voiko sähköstä tulla hyvä mieli? Sitä kannattaa kysyä asiakkailtamme, jotka ovat ihan tutkitusti Suomen tyytyväisimpiä. Vaasan sähkö sopii jokaiselle. VPS TV:ssä arvovaltaisia vieraita Sara Sillanpää ja Satu Nieminen. Ja tänä aiheena puhutaan VPS naapuriavusta. Sara, haluatko heti alkuun avata vähän, mistä on kyse? Eli toi VPS naapuriapu lähti silloin viime keväänä 2020, kun tämä COVID pämähti tänne Vaasaankin. Ja yhtäkkiä tuli älyttömät sulut päälle ja tuntui, että ihmiset oli kotiensa vankeina. Sitten mulla tuli semmoinen ahdistus päälle, että voi että kun pääsis auttamaan ihmisiä, että miten mä voin tehdä. Mä en ole itse niin kuin etulinjassa töissä tuolla auttamassa hoitoalalla, mutta tuli semmoinen olo, että mä haluan jotain tehdä ja auttaa jotenkin. Ja siinä sitten mieheni Erkka Peltosen kanssa, hänelle tuskailin tätä maailman ahdistusta ja hän otti siitä sitten niin kuin koukkuun, nappas koukkuun tämän idean ja lähti viemään sitä eteenpäin ja keskusteli sitten tuttavien ja oman verkostonsa kanssa täällä VPS:ssä ja kannattajien kanssa ja muutenkin sitten lähti niin kuin viemään eteenpäin, että hei, olisiko jotain, mitä me voitaisiin yhdessä nyt tehdä, ja siitä oikeastaan lähti sitten tämä koko VPS-naapuriapu, ja onneksi me saatiin siis VPS sitten niin kuin mukaan tähän, tai oikeastaan niin kuin, niin, yhdessähän me lähdettiin sitä sitten tekemään eteenpäin. Yhdessä lähdettiin viemään eteenpäin, ja siinä totta kai koko VPS-perhe, junnupuolen toimittajat ja tai toimitsijat ja VPS-edustus ja akatemia ja kaikki VPS-läiset, vepsuhenkiset, ketkä sitten ilmoittautui mukaan. Ja niitä oli parikymmentä. Joo, meillä oli siinä niin kuin aktiivisessa auttajaporukassa semmoinen parisenkymmentä henkilöä siinä meidän WhatsApp-ryhmässä. Mutta sitten aina kun jos huomattiin, että oli semmoinen tilanne, että joku meistä ei päässyt, niin usein sitten mä otin yhteyttä Satuun ja aina löytyi joku, joka auttaa. Eli oli se sitten just junnuporukasta joku, se saattoi olla joku edustuksen pelaaja, vaikka jonkun junnun vanhempi, joka tuli apuun. Et ihan niin kuin me saatiin tosi hyvin se koko porukka mukaan ja kaikki oli aktiivisia, aina kun pystyn ja auttoi. Et se oli mun mielestä tosi hienoa. Ja sitten kun tämä starttasi, niin se eteni tosi nopeasti. Saatiin graafikko Mikael Matikainen vielä tähän mukaan, kuka sitten sen graafisen puolen hoiti täysin. Ja pystyttiin myös samalla, kun käytiin kaupoissa tai apteekeissa tai missä milloinkin, niin, ja ennen sitäkin, niin käytiin kaikkiin näihin paikkoihin pystyttämässä tai laittamassa erilaisia flyereita, että tämmöinen apu on tiedossa. Ja sen mukaan se sitten ihmiset rupes löytämään sen puhelinnumeron ja mihinkä soittaa, ja sitten pystyttiin myös aina näiden palveluiden jälkeen jättää pieni kiitoskortti. Ja sitten lisäksi vielä meillä oli semmoiset ID-kortit, millä pystyi tunnistautumaan, eli kukin apu, henkilö, joka tuli auttamaan niitä, jotka apua tarvitsi, niin pystyi identifioimaan itsensä, että on oikeasti kuullut tähän VPS-naapuriapu rinkiin, jolloin myöskin se tuntui turvalliselta palvelulta niille vanhuksille ja ikäihmisille, jotka sitten avasi oven. Eli se oli tosi hyvä lisä tähän meidän kokonaisuuteen. Kyllä. Minkälainen vastaanotto tällä oli? No siis älyttömän hyvä. Et jo heti silloin, kun kaksi päivää sen jälkeen, kun koko homma lanseerattiin ja lähdettiin viemään niitä mainoksia ympäri Vaasan isoja hypermarketteja ja apteekkeja, ja aina tietenkin kysyttiin lupa, että saako laittaa ilmoitustaululle, ja annettiin sitten kassallekin nähtäville, niin kaikki oli tosi innoissaan, että totta kai, että hei, mahtava, kun teette tätä. Ja myös nettisivuilla muistaakseni, Vepsun nettisivuilla mainostettiin tätä, Instagramissa kaikki niin kuin sosiaalisen median kanavat tykitettiin silloin mainoksia täyteen, ja ei mennyt kauaakaan, kun sitten tuli varovaisia yhteydenottoja, että hei, mistä tässä on kyse, puhelut ohjautuu sen mulle tai mun miehelle, ja sitten itse olin vielä äitiysvapaalla, niin ehdin sitten puheluihin hyvin vastata ja kertoa vähän, mistä on kyse, ja varovaisin askelin, niin sitten niitä yhteydenottoja alkoi tulla, ja meni muutamista viikoista ehkä kuukausiin, kun sitten oikeasti päästiin myös auttamaan ja oikeasti käytiin siellä kaupassa ja vietiin niitä apua avun tarvitsijoille. Ja hienoa tässä oli myös se, että kun se
markkinointi tehtiin vähän niin kuin, että jokainen jako sosiaalisessa mediassa varsinkin, niin sitten se tieto meni myöskin ikäihmisten jälkipolvelle, muun muassa Etelä-Suomeen. Ja sitä kautta tuli niitä yhteydenottoja sitten, kun itse perheenjäsenet ei ole tällä alueella, niin ne tiesi sitten, että pystyi sitten tätä kautta saada sitä apua. Joo, ja siis se oli tosi ihana nähdä, että monet semmoiset, jotka on niin kuin pitkäaikaisia Vepsun kannattajia ikäpolvien varrella otti yhteyttä, että hei, mä seuraan itse somessa Vepsua ja mun pappa tai isoäiti asuu Vaasassa ja ei oikein suostu ottaa apua vastaan, että voisitteko te ehkä auttaa, että se jotenkin se semmoinen niin kuin lähestyttävyys myös Vepsua kohtaan, mun mielestä se oli niin kuin ihan kaiken A ja O, että tämä toimi semmoisen aasinsiltana myös siihen, että Vepsu on tuttu ja turvallinen ja löytyy oma kannattajakunta ja se on niin kuin vuosikymmenten takaa, niin jotenkin se oli samaistuttava ja semmoinen niin kuin luotettava, että Vepsu pystyy nyt auttamaan. Me autettiin yhteensä semmoista ehkä, puhutaan ehkä parista kymmenestä henkilöstä tai perheestä. Ja sitten niin kun osa oli semmoista pidempiaikaista apua, että käytiin niin kun sama henkilö auttoi samaa perhettä tai henkilöä niin kun pidemmän aikavälin, että parin viikon välein kävi vaikka kaupassa. Et osa oli semmoisia yksittäisiä yhteydenottoja, mutta että tosi kivasti lähti rullaamaan ja tuonne niin kun kesään 2020 saakka toivittiin tosi aktiivisesti. Sitten ehkä tuli vähemmän niitä uusia yhteydenottoja, mutta tietyt suhteet sitten niin kun jatkui siitä eteenpäinkin vielä. Ja se eteni myös, että se ei ollut vaan sellaista kaupassa tai apteekissa käymistä, vaan siellä oli myöskin sitten tämä puutarha-apu. Joo, siis se oli tosi hauska. Itse asiassa siitä tuli todella hyvää palautetta ja mulla tuli aivan tippa linstiin, kun mä kuulin tämän vanhemman rouvan ihan mahtavaa palautetta. Hän oli vähän huono näköä, hän tartti apua siis puutarhanhoidossa keväällä. Ja soitti sitten meille, että hei, kuuluuko tämä nyt teidän palvelukategoriaan? Ja mä ajattelin, että no totta kai, jos sä oot nähnyt sen vaivan ja soittanut jo meille, niin ehdottomasti. Ja siihen saatiin sitten tämmöinen junnupelaaja, nuori, reipas, innokas apulainen sitten tekee ihan siis kevätsiivousta pihalle. Ja mä kuulin sitten, että tämä nuori herra oli näyttänyt futistaitoja, se tehnyt temppuja ja tämä rouva oli ollut niin iloinen, että hän saa niin kuin seuraa ja puutarha hoidetaan ja hän näkee mahtava pallotalentti sitten vielä, näytti hänelle taitonsa. Eli, ja kuulemma sitten aikoivat myös jatkaa tämmöistä vähän tämmöinen kesätyöhenkinen sitten pientä korvausta vastaan hän käy sitten auttamassa, niin mun mielestä aivan ihana tarina ja just, että tuli niin hyvä palautetta, että vitsi nämä nuoretkin osaa ja on reippaita. Ihan mahtavaa. Miten yhteistyö Vepsu ja sidosryhmien kanssa suju, että sille aika iso projekti kuitenkin oli? No siis Vepsun kanssa ihan älyttömän hyvin sille, just, että Satu oli siinä hyvänä linkkinä sitten, niin kun, jos meidän siinä omassa WhatsApp-ryhmässä ei ehkä joku ehtinyt auttaa just sillä hetkellä, kun toive tuli, niin sitten Satun kautta aina löytyi joku, esimerkiksi edaripelaaja tai sieltä junnojen puolelta, että ihan mahtavasti niin nopeasti pystyttiin reagoida. Ja sitten niin kun muut sidosryhmät, esimerkiksi sit Vaasan kaupunki, otti myös yhteyttä meihin ja pyysi, että saisiko he lisätä nämä meidän yhteystiedot sit sinne kaupungin sivuille, että siellä oli semmoinen niin kun vapaaehtoistoimijat. Ja me oltiin siellä yhdessä sitten listattuna, muun muassa oliko se punainen risti oli yksi apu tämmöinen taho ja muita tämmöisiä vapaaehtoistoimijoita, mutta Vepsu oli selvästi ainut, joka ei pyytänyt rahaa tai palkkioita tästä, me tehtiin ihan täysin vapaaehtoistyötä ja mä näkisin, että tämä oli tosi iso juttu niin kuin myös niille semmoisille vähävaraisille vanhuksille, jotka ei ehkä pystyneet maksaa sitä kauppakassipalvelua tai muuta, niin joo. Loppuun vielä niin mainitaan se, että tämä hieno projekti myös palkittiin. Kertokaa vähän siitä. Joo, me oltiin tässä siis viikko pari sitten. Saatiin kunnia palkinto tuolta Vaasan kaupungilta. Ja oli palkitsemistilaisuus siis, joka oli siirtynyt valitettavasti. Eli tämä palkintohan myönnettiin jo viime syksynä VPS-naapuriavulle. Ja me saatiin siis Vaasan kaupungin kunniamaininta, että me ollaan edesautettu ikäihmisten niin kuin hyvinvointia Vaasassa. Ja tämä oli ihan todella hieno kunniamaininta. Mun mielestä mä oon niin iloinen, mä oon niin ylpeä koko meidän tästä
niin kuin koretiimistä, mutta ihan niin kuin koko Vepsosta. Että kyllä palkinto ja kunniamaininta oli kyllä todellakin ansaittuja. Juuri näin. Ei ole lisättävää tähän. Hyvä. Kiitoksia tästä haastattelusta ja kiitos tästä hienosta projektista teille ja kaikille muillekin vapaaehtoisille. Kiitos. Kiitos. Kiitos.